Mikko Sorsa. Mikko S. Eli Mikko Sarana. Olisiko se sitten Maisteri Sorsa? Niin, titteli joo. No. Saa puhutella. Filosofian maisteri ja joukkueenjohtaja ja Kapteeni. isä. En minä. Ehkä se. Fillari. Seat Leon. Nyt on paha. Mä oon ruvennut miettimään, että olisi kiva mennä jonnekin sukeltamaan, mutta tällä hetkellä varmaan semmonen joku lämmin surffimaa. Mä sanoisin varmaan, että Australia. Tai Japani olisi myös toivossa. Matematiikkona sanon, että 4. Naisvaltainen. No mehän nyt säkin siinä. Tai jotain sellaista. Mikko on yhdessä sähköpostissa sanonut, että toinen meistä on komeampi ja rikkaampi ja Niin. hauskempi. Niin, kumpaan se viitattiin. Mut sinähän sanoit sen vitsillä. Se oli ihan vitsi. Niin, kyllä niin nimenomaan. Totta kai se viittaa minuun. Näin. Otan sen kohteliaisuutena, se ei toki pidä paikkaa. Joskus niin Mikko sanoi, että jotenkin, että oot säkin kyllä aika jätkä, tarkoitti siis siinä mielessä, että säkä et ole ihan normaali ja mun mielestä se on niin kuin aika hieno kohteliaisuus, minkä voi ihmiselle sanoa, koska normaalius on yliarvostettua. Jaa. Kyllä se skifiä oli se ehdottomasti ja kuka esittäisi pääosaa. Tuure Bohenius. Mulle tulee nyt jostain syystä vaan nää Pirates of the Caribbean hommat mieleen, että Johnny Depp niin sekoilee kohtauksesta toiseen. Niin Ilman käsikirjoitusta. se on aika lähellä varmaan tätä live-prinsessia tällä hetkellä. Katon NR-tulokset. Mikä kyllä aika usein vaali. Se on tylsää ja sanoa niin, mutta on nyt parempi kuin se vessassa käynti. Letut. Mä tein tosi hyvää kanaa. Vähän riisiä siihen ja sitten semmosia, mitä ne on, kesäkurpitsa kiekkoja. No armeijassa heräsin kerran silleen, että olin penkomassa meidän joukkojen kouluttajan reppua. Olin mennyt unissaan. Sitten mun mielestä se nyt alkaa olla aika lähellä sitä. Olin myös tietysti sen vieressä. Sanotaan nyt vaikka se kontrabasson kanootti, minkä alla on ainakin tosi huono nukkuu. Se painaa, tai jos se kaatuu kesken yötä päälle, niin se on semmonen outo herätys. No ei tuu kyllä mitään. Täydellisenä syntyneenä. Eikö se sitä, en oo oppinut mitään 32. Niin se sietämään pettymyksen. Hakemaan sitä hyvää oloa ja fiilistä ja sen semmoista. Jos päätöksiä tekee faktoihin perustuen, mutta itseään kuunnellen, niin silloin yleensä pääsee jonnekin. Yksi hyvä oli se, kun oli se mikä palaveri viime viikolla ja Helini oli myöhässä, niin sitten mentiin soittaa. Se oli kyllä ihan. Siinä kaikenlaista laulut läpi soitettuna ja vähän biljardiin melkein keriskin papaa. Joo. Se oli hauska. Ei oo, enkä kyllä haluakaan. Ei oo. Ei jotenkin kuulu. Tai semmoiseen, et haluaisi. Ei mua nyt häiritse, jos jollakin muulla, mutta ehkä mua nyt ei itseäni niin kiinnosta. Mulla on monia. Jos on nyt millaisia. No näin nyt joku. Tää on hauska kelassa kuitenkin. Mulla on semmosia kauniita muistoja mun elämästä. Ohi on. Niin. Niin kuin. Jännä.
minä ja hieno Laini esimerkiksi. ei mahu samalla. En mä tiedä. Mulla on myös ohi.